Moikka! Tervetuloa mukaan jatkaa tätä Sveitsin reissua meidän kanssa. Täältä Leukerpadista ollaan ihan kohta lähössä. Lähdetään tuonne Zermatin suuntaan. Katsotaan, saadaanko paikka leirintäalueelta. Tervetuloa mukaan! Täällä ollaan perillä täällä Zermatin lähellä sijaitsevalla kämppärillä. Tässä on tämmöinen tosi iso camping. Ei pysty edes etukäteen ainakaan tällä hetkellä tekemään varauksia, niin saatiin ihan ongelmitta paikka täältä. Kohta on tulossa ilmeisesti ihan rankempikin vesisade, että ei nyt lähdetä tästä ainakaan vielä mihinkään. Mutta hyvältä vaikuttaa tää paikka. Ilmalla sade lakkasi hetkeksi, joten käytiin vähän tutustumassa fillareilla lähialueeseen. Tässä näkyy Tässin juna-asema, josta pääsee junalla Zermattiin. Sinnehän ei voi ajaa omalla autolla. Tässä näkyy tämä toinen camping, joka sijaitsee lähempänä tuota Tässin juna-asemaa. Jossain täällä. Eilen käytiin täältä pyöräilemässä. Mutta nyt olisi tarkoitus jatkaa. Tää lähti vähän sellaiseen polkumaiseen tapaan, nousee tuonne ylöspäin. Ei huvittanut lähteä ihan iltasella, että jos olisi pimeä tullut, niin kokeilee. Mutta nyt mennään toi. Lähdetään tästä. Sitten pyöräilee huomattavasti paremmassa säässä. Reppu ja laturi mukaan ja sitten mennään. Tähän saakka tultiin eilen tähän 4.3 kiisaa siitä kämppäriltä. Todella hyvää paanaa tää täältä päin, mutta nyt sitten jatkuu toi polku, mitä ei käyty eilen kattoo. Se lähtee siitä vähän jyrkkään nousuun.
Tuolla näkyy jo Zermatt. Pyörät jätettiin tähän ja jatkettiin kävellen. Zermatt kärsi vain noin kuukausi sitten pahoista tulvista, mutta enää se ei näkynyt kaupunkikuvassa. Zermatt on autovapaa kylää. Liikkua voi jalkaisin, pyörillä, hevosella tai tällaisilla sähköminibusseilla. Tässä muuten näkyy tämä Zermattin juna-asema kylän laidalla. Nyt onkin ilma sitten muuttunut. Käytiin tuossa syömässä, niin täällä on ihan kirkastunut tuo ilma. Ehkä lähdetään nyt kuitenkin pyöräilemään vielä vähän tuonne ylöspäin. Ensin meinattiin, että on vähän liian huono ilma, mutta tää on muuttunut aivan täysin. Kyllä täällä sitä porukkaa riittää. Aivan eri meininki. Tämmöiset vaellussauvat tuli ostettu. Oli tarjouksessa. Pysähdyttiin tähän ravintolalle ja saatiin pyörien akut samalla lataukseen. Taustalla näkyy hienosti Matterhorn. Sää alkoi taas muuttua sateen suuntaan. Jatkettiin kuitenkin vielä lyhyt matka Sunnegan asemalle ja jäätiin odottamaan, josko sade lakkaisi tai otettaisiin hissi takaisin alas. Aika kauan notkuttiin täällä ravintolassa ja tämä tuijotti seinällä. Ilma ei näyttänyt edelleenkään kovin lupaavalta. Nyt alkaa tää sade tässä vähän loppumaan. Kyllä me tuolla pyörällä lähdetään vielä menee alas. Sitten menee hyvä reitti. Tulee todennäköisesti huomenna sit käymään täällä ylhäällä patikoimassa. Nyt kello on 6 illalla, kaikki paikat menee kiinni, niin lähdetään nyt tonne alas.
Mentiin takaisin kämppärille ajotietä pitkin. Tässä odotellaan liikennevaloissa, koska vain yksi ajokaista oli käytössä. Joitakin autoja on liikenteessä, mutta eipä sitä liikennettä juurikaan ole. Yksityisautoilusta ilman lupaa saa varmastikin tuntuvat sakot. Tämä Tässin kylä vaikutti myös mukavalta pieneltä kylältä. Tänään on 1.8. eli lieneekö tämä tapahtuma liittyy Sveitsin kansallispäivän juhlistamiseen. Lähdetään samalle suunnille, missä oltiin eilen. Lähdetään pyörillä. Sitten mennään hissillä ylös. Ainakin suunnitelma on se. Jätetään pyörät tänne parkkiin. Sitten käydään vähän vaeltaa. Nyt on nämä uudet sauvat. Ja sitten lasketellaan pyörää takaisin alas. Sää pitäisi olla tänään vähän parempi. Noin kilometrin päässä kämpingiltä joen toisella puolella Tässiin päin on tällainen kivanäköinen hiekkaranta ravintola. Ja tässä oli myös wakeboarding-mahdollisuus. Jonkun verran näkyy vielä näitä tulvien tuhoja. Nyt mennään hissillä Sunnekan asemalle, eli sinne samaan paikkaan, minne eilen fillaroitiin. Funikulaarimatka ylös Sunnekalle kestää noin 4,5 minuuttia. Pyörä mahtuu juuri ja juuri kyytiin. Pyörät jätettiin nyt tällä kertaa tähän ja jatkettiin ylös vielä toisella hissillä. Jatketaan tällä hissillä tonne ylös sitten. Käydään kertaa se 5 lammen kierros nyt, huomattavasti parempi ilma ja pyörät jätettiin tosiaan tonne lukkoihin ja kävellään alas ja sitten pyörillä mennään loppumatka. Ei ole mitään halpaa lystiä, nämä 2 hissiä maksoi nytten niin 36 sveitsifrangia, pelkkä meno ylös. No tällä mennään. Me mennään ensin alas. Tästä lähdettiin 5 järven kierrokselle ja meidän reitti kulki suurin piirtein näin.
Tästä olisi voinut jatkaa vielä kolmannella hissillä ylös ja lähteä sieltä patikoimaan vaikkapa tälle samalle reitille. Käveltiin ensin kohti Fluhalp-ravintolaa. Tässä on ensimmäinen järvi Stellisee, josta useat Matterhornin kuvat on otettu. Tämä Fluhalp-ravintola ja vuoristomaja on todella hienolla paikalla. Terassilta on suora näkymä Matterhornille. Patikoidaan nyt täältä sitten alas. Tosi paljon porukkaa täällä. Mut hieno ilma. Kohta sataa. Näin nämä muuttuu nämä ilmat. Vettä alkoi jälleen sataa kaatamalla, mutta kulman takana olikin sopivasti ravintola. Tässä vaiheessa oli jo nälkä ja hyvät ruuat oli, eikä mistään kalliimmasta päästä. Tuli kyllä niin oikeaan aikaan toi ravintola. Ihan tuossa kulman takana kaakosata. Hyvät ruuat hienolla paikalla. Nyt taas alkaa aurinko paistaa, niin kyllä tää mukavasti tässä menee. Nyt on tullut kiisoja, 6 kiisaa. Tästä on vielä 3 kiisaa ainakin takaspäin. Järveen. Tää nyt ei oo hienoin, mutta tää on kaikista hienoimman värinen, kun tää on tämmönen turkoosi. Nyt on tullut 8 kiisaa. Reitti jatkuu tuolta, missä noi tyypit meneekin tonne ylöspäin, niin sinne Sunnekaasemalle. Siellä on meidän pyörät. Sit lasketellaan sitä samaa reittiä alas, mitä mentiin eilenkin. Mennään tuonne Zermatin kylään vielä piipahtaa. Sitten lähdetään kämppärille. Hienosti tää sää taas muuttu. Nopeet vaihtelut. Kierroksen viimeinen järvi Leisee lähellä Sunnekan asemaa. Sitten oikostaankin tällaisella hissillä. Erikoinen. Täältä kyllä hirveästi nää maisemia. Kauheita vauhtia. Täältä sitten fillareilla sama reittiä kuin eilenkin. Ensin Zermattiin ja sieltä ajotietä kämppärille. Tänään on lähtöpäivä. Aamupäivällä ennätti vielä hyvin peseen pyykit ja kuivaamaan ne kuivurissa. Tämä kämppi oli kyllä aivan loistava. Sijainti todella hyvä. Ei yöt tosi hiljaisia. Ainut mikä kuuluu niin on toi sadettaja tuossa pellolla.
vaikka sataa kaatamalla vettä, niin silti se on päällä, mutta ei mitään muuta ääntä. Ei junaa eikä liikennettä. Sitten tässä on hyvää se, että kaikki ei lähde samaan aikaan, eli voi lähteä myöhemmin. Sanottiin, että 4 iltapäivällä jos lähtee, niin se on ihan hyvä. Mutta tosi siisti. Hyvä. Hyvä kämppäri. Täällä pystyy tällä hetkellä maksamaan muuta kuin käteisellä. Ja sitten kun maksoi euroissa, niin se tuli vähän halvemmaksi kuin olisi maksanut sveitsifrangissa, koska se laittoi suoraan 1:1 sen euromäärä. Mutta tästä lähdetään nyt jatkaa matkaa. Kiva kun katsoit tämän videon. Muista jättää myös kommenttia. Seuraavassa videossa jatketaan sitten tätä meidän reissua. Moikka! Seuraavassa videossa ajellaan furkapassilla.